Näissä tilanteissa, kun lapsi häiritsee tai villitsee muita, niin voisi pysähtyä ihan ensiksi miettimään sitä tilannetta. Että onko siinä tilanteessa jotain, joka aiheuttaa tätä käytöstä? Voinko mä poistaa sitä, häivyttää sitä? Vai voinko mä lisätä siihen tilanteeseen jotain, mikä auttaa lasta toimimaan paremmin? Lapsen kanssa voisi myös jutella näistä tilanteista, että mikä tässä tilanteessa on, mitä sä koet, miten me voitaisiin toimia toisin. Vanhemmilta voi saada myös aivan mahtavia vinkkejä. Että heillä on paljon sitä kokemusta, että mikä tukee juuri heidän lastaan. Ensi kertaa. Moikka. Moikka. Silläkin on merkitystä, että onko lapsi saanut ennen treenejä syödä sopivan välipalan tai onko hänellä ollut mahdollisuus huilata. Tai toisaalta myöskin riehua. Usein nämä haastavat tilanteet liittyy odottamiseen tai siirtymiseen, eli siirrytään tekemisestä toiseen. Näihinkin tilanteisiin voi miettiä apuvälineitä. Esimerkiksi odottaessa niin lapsen oloa voi helpottaa se, että jos hänellä on vaikka joku stressilelu tai hän voi kuunnella omaa musiikkia kuulokkeista. Joskus myöskin tällainen yhdessä sovittu rauhoittumispaikka voisi toimia. Eli lapsiryhmän kanssa käytäisi läpi, että tuo patja tuolla, niin se on rauhoittumista varten, se ei ole rangaistus, vaan sinne voi mennä silloin, kun tuntuu raskaalta. Toisaalta lapsiryhmän kanssa voisi myös miettiä etukäteen jonkin kivan tekemisen, mihin voi mennä silloin, kun pitää odotella omaa vuoroa tai jos se ryhmässä toimiminen tuntuu raskaalta. Se voi olla vaikka pikku tramppa tai hernepussien tarkkuusheittopiste. Mitä vaan. Usein nämä tilanteet tosiaan niin kuin kulminoituu myöskin niihin tilanteisiin, kun pitäisi kuunnella. Ja jos lapsella on esimerkiksi ADHD, niin lapsen on hyvin vaikea poimia niistä ohjeista se oleellinen. Eli silloin voisit ohjaajana miettiä, että miten varmistat sen, että lapsi ymmärtää, mitä pitää tehdä. Et ohjeita voi pilkkoa ensin sitten lopuksi rakenteella tai kirjoittaa fläppitaululle ranskalaisin viivoin tai piirtää hulvattomia tikkuukkoja, mitä tehdään. Eli usein tämän lapsen häsläämisen taustalla on juuri se epätietoisuus, että hän ei tiedä, mitä pitää tehdä, miten, missä järjestyksessä. Lapsi voi myöskin häiritä muita ja villitä muita silloin, kun hän on jännittynyt. Et ehkä näissä tilanteissa voisi miettiä myös tällaista viisasta lausetta, jonka olen oppinut muualta. Älä valita siitä, mitä lapsi tekee. Ala valita, mitä taitoja hänelle opetat.